HMS Alliance. Hiukan siisti. Torpedo luukut. Siellä on torpedo sisälläkin. Tai ainakin. Tämä on paljon pienemmältä kuulkoa, kun tämä osastoitu. Tämä pienin palo. Jokaisen osaston välillä on vesitiivis laipio. Mutta näyttää aika hepposelta. Mitä näkee elokuvissa. Tämä ei ole vissiin tarkoitettu sukeltavan kovin syvään. Perinteinen tapa, ruokavarasto. Torpedohuone on ruokavarasto. Welcome aboard, and this used to be one of my homes. When I mean homes, yes, I did serve on this. Täällä on laukaistu hätä, tai soihtui pintaan. Joined the Navy in 65, 15 years old, and left in 2000. Which, in our time, during this day, we used to escape from here. If we went down there, we used to fill this compartment up full of water. Pelastautumis luukku. And we used to breathe on these boat systems. Go underneath there, up through this hat. Tutkalta. Ei, kun tää liittyy torpedoihin. Periskoppi. Tämä on se sonarihuone, missä kaikissa elokuvissa yksi hukko istuu ja tekee kaikki ihmetyöt. Siisti. Tai sitten tuo on tutka. Jompikumpi. Tämä on radiohytti. Täällä on kaikki radiovälineet. Eli pinnan päälliseen kommunikointiin. Vessa. Toinen. Kolmas. Onko tässä suihku? Keittiö. Nyt sitä on pieni. Herran Jumala. Tää on pestää hampaat äänen perustan. Konehuone. Olisiko se paino lasti vesisäiliö tai tankkien säätely?
näyttää jonkinlaiselta separaattorilta. Kaksi dieseliä. No näitä näkyy dashboardissakin. Tää on kyllä mielenkiintoinen. Tänne kannattaa tulla. Täältä vuoksuukin vielä oikein riisseli. Ja öljy. Olisiko nää jotain akkuihin liittyvää? Tai vaihteesta, en tiedä. On sähkömoottori ja akkuja. Lisää torpedoja! Se oli hieno sisältä. Kannattaa mennä käymään. Kannattaa tulla jopa ehkä varta vasten, jos yhtään sukellusveneet kiinnostaa. Voi kun näitä olisi vielä Suomellakin.